Pelattiin Prahassa 9 vuotta sitten. Kisoja paikan päällä seuraa toimittajamme Jussi Saarinen. Tervetuloa Keski-Euroopan sydämeen keväiseen Prahaan. Tätä historiallista kaupunkia on luonehdittu termeillä kultainen kaupunki, kaikkien kaupunkien äiti ja niin edelleen. Mutta joka tapauksessa tämä kaupunki henkii pitkää keskieurooppalaista historiaa. Suomen jääkiekkohistoriassa Prahalla on aivan erityinen merkitys, nimittäin juuri tässä kaupungissa Leijonat otti ensimmäisen MM-kisamitalin 32 vuotta sitten toukokuussa 1992. Suomen MM-joukkueesta löytyy tänä keväänä meritoituneita ja menestyneitä pelaajia. Löytyy kaksinkertainen Stanley Cup-voittaja, löytyy olympiavoittajia, löytyy totta kai myös maailmanmestareita. Mutta Prahan kisoissa ihan erityinen huomio kannattaa kiinnittää Leijonien energisiin ensikertalaisiin, eli kolmikkoon Konsta Helenius, Patrik Puistola, Oliver Kapanen. Tämä kiinnostava kolmikko väläytteli taitoaan ja osaamistaan jo viime viikonlopun viimeisessä EHT-turnauksessa. Tämän vuoden MM-kisoissa nähdään pitkästä aikaa huipputason NHL-pelaajia. Niitä löytyy totta kai Kanadalta, löytyy myös Ruotsilta ja Yhdysvalloilta. Isäntämaa Tšekkiä unohtamatta. Mutta Leijonien avausottelu ylihuomenna perjantaina täällä Prahassa kello 21.20 Suomen aikaa.